Eli nyt vuorossa kuukauden kohtaus. Onneksi mä oon ollut viimeisen vuoden mekko päällä töissä. Ja kohtaus lähtee. Olkaa hyvä. Mitä sä teet? Mä kokeilen vähän uutta järjestystä. Wow. Luova kaos. Kun tavarat on kateissa, niin uudet asiat kohtaa syntyy uusia ideoita. Joo. Vähän sinne päin. Miksi sä oot ton näköinen? No, miten mä mun naamalle voin? Ei, kun hyvä naama, mutta vähän rutut. Mitä? Ois vähän rahan tarve. Ai niin, kun ois vähän rahan tarve. No mä voin lainata. Ei kun tää on sillai niinku tosi kallis. Vai ei mikä? Ei sulla varaa. Mikä? Yks musasofta. Se on tosi kallis. Ei kun, mitä? Ei sulla varaa. Ei sulla varaa, niin mä sanoin. Mä ehkä ostan sit miehen. Ehkä ostan sen sit vaikka myöhemmin. Okei, no mut mä voin sit maksaa meidän leffaliput tänään. Ei, sä oot jeesannu jo ihan liikaakin. Okei. No, kunhan et enää ota niitä pikavippejä. It's a scene. Noni, sehän meni. Hei, pyydän armaat näyttelijät takaisin tälle stagelle. Kuulkaas, nyt te saatte nähdä tämän saman äskeisen kohtauksen ihan Ronin ja Anni. Niin autenttisen. Joo, mä ajattelin, että tämä hirvitys leviää meidän kasvoille tässä heti. Okei, nyt te saatte nähdä tämän ja katsoa, että mikä puolesta meni oikein ja mikä väärin. Siinä onkin paha klaffari. Joo, heti. Sä et tehnyt tuolla. 200 euroa. Niin kuin Anni ei ole tullut. Niin. No niin. Ihan kuin minä. Mitä sä teet? Mä vaan koitan uutta järjestystä. Aa, luova sotku. Se on kyllä totta, että kun tavarat on sekaisin, niin yllättävät asiat kohtaa ja synnyttää ihan uusia ideoita. Niin. Joo, jotain sinne päin. Miksi sä oot ton näköinen? No en mä nyt naamalleni voi mitään. Niin, ei, se on ihan hyvä naama, mutta huolestunut. Niin, no, vähän olisi rahan tarvetta. No, mä voin kyllä lainata. Tää on aika kallis juttu. Mikä? Yksi musasofta, vaan se... Mä en tykkää, kun sä oot enemmän kuvissa. Nyt ei ole kauhean kiva sitä kautta. No, mut mä maksan meidän leffaliput tänään. No sä nyt oot auttanut mua jo ihan liikaa. Totta kai. Kunhan et enää ikinä ota niitä pikavippejä. En. Ihan kuin meikkis. Hymyili tonne loppuun. Sitä ei lukenut parenteisessa. Ei lukenutkaan. Ei, sinne ei käsketty hymyili. Mä en kuullut myöskään tuota urkua, mikä tuossa lopussa oli. Se oli hei siinä. Mun mielestä siis oma mielipide oli, että oli tarpeeksi tällaista Ronin ummetusta ja oli hyvin maahinen oli Laarin Anni. Miten tuo on teidän mieltä teidän suorituksesta? Ummettunut ja maahinen. Mm. Joo, no tavallaan voisin noinkin tehdä. Niin, no kumpi niin. Teidän mielestä ammattitaitoisempi? No mitä luulet? Mitä luulet? Mm. Right on.